Kyllähän tässä nyt yritetään tuoda skeittaus johonkin ymmärrettävään muottiin. Skeittaus ja olympialaiset kyllä kuulostaa aika vieraalta yhtälöltä. Nyt istuu vaan täällä. Ei me tästä olla mitään niinku verenmaku suussa mitalia metsästämässä. lisäaineita. Jahta sitä paikkaa. Trikellä ei väli, mutta tyylillä raidaan. Katsokaa mikä kätse! Chasing the Spot-ohjelmassa seurataan Suomen skeittimaajoukkuetta olympiakarsintakilpailuissa. Samalla selvitetään skeittaamisen hienoudet ja outoudet. Tässä sarjan toisessa jaksossa sukelletaan skeittikilpailuiden ja Chasing the Spot-projektin nuumeniin. Mä olen Samuli Hessu Heino. Mä oon skeitannut vuodesta 1987 saakka. Mä istun tässä sen takia, kun skeittaus on menossa olympialaisiin. Ja jonkun se pitää sinne viedä. Tänne Suomesta pitää viedä eteenpäin. Ja sitten mä liiton poikien kanssa juteltiin siitä ja me tehtiin sopimus, että mä lähden kokeilemaan, että mistä me löytääkö me valtiotasolta tukea vai löydetäänkö me yritysmaailmassa tukea, että saadaan tapahtuma. Että yleensäkin pitää muodostaa maajoukkue, joka matkustaa ympäri maailmaa, niin mä lähdin sitä viemään eteenpäin. Chasing the Spot mahdollistaa, että Suomesta pääsee skeittaajat mukaan ympäri maailmaa järjestäviin skeittauksen olympiakarsintoihin. No ehkä isoin ja oma henkilökohtainen isoin päämäärä tällä koko Chasing the Spot-hankkeella on se, että saisi oikeanlaista hyvää tunnettavuutta skeittaukselle. Niin mä haluaisin, että tää jättäisi jälkeensä semmoisen positiivisen hyvän maun suurelle yleisölle, että tää laji olisi täällä niinku muiden isojen urheilulajien joukossa. Toi on se pääpointti ja toinen pointti on, että pannaan Suomi kartalle silleen, että skeittikartalle, että täältä olisi mahdollisimman moni pääsisi ton maajoukkueen avuin niin kokeilemaan kansainvälisissä kaupoissa. Pääsee kiertelemään omaa nimensä eteenpäin. Jos joku haluaa olla uraa, niin tää on ihan mahtava tapa tehdä sitä. Tai sitten vaan lähteä kokemuksia hakemaan. Niin ei me tästä olla mitään niin verenmaku suussa mitalia metsästämässä. Että jos joku pärjää, niin kaikki otetaan vastaan, ei mitään. Chasing the Spotti mulle edustaa ehkä semmoista pientä kulmankääntöä siihen, että skeittauksen kuulijuudella on yritykset ratsastaneet, mainoksia on laitettu skeittareita ja sitten on laitettu tuotetta käteen ja niin kuin on otettu aina parhaat päältä siitä mielikuvasta, mitä skeittaus on. Mutta itse skeittaukselle tai sen tukemiseen ei ole yritysten rahaa kauheasti valunut. Chasing the Spot-hanke on lähtenyt etenemään ja me ollaan tekemässä tarinaa, niin sitten kun me halutaan myös kertoa se tarina ja siinä kohtaa sitten Jyri Paajamaa Pablo Films oli aika luonteva peukalon liike puhelimessa. Lauri ja Hessu kertoi mulle tästä projektista, niin ei siinä tarvinnut hirveän pitkään miettiä. Totta kai me ollaan mukana. Tätä me ollaan Pablolla tehty jo viimeisen 10 vuoden aikana. Me ollaan yritetty parantaa suomalaisen lautailulajien asemaa Suomessa ja ulkomailla. Kun skeittaus uutena olympialajina, niin siellähän ei ole mitään infraa alla, millä ruvetaan sitten joukkuetta kasaamaan tai ylipäänsä tällaista hommaa mahdollistamaan. Niin oikeastaan Hessun kanssa käydyissä keskusteluissa syntyi se ajatus, että tehdään se itse. Muun muassa tämä prosessi, mitä laji on Chasing the Spotin merkeissä hoitanut alkuun ja eteenpäin, niin se on aika hieno homma, että siinä on nyt, kun tämmöinen momentumi tavallaan on, niin on osattu reagoida hyvin siihen ja tätä prosessia voidaan viedä eteenpäin sitten skeittajienkin näkökulmasta, että kyllä siis toi olympiakarsintasysteemihän on silleen raskas taloudellisestikin, että se on ympäri maailmaa. Tämän kautta sitten hekin pääsee käytännössä toteuttamaan tuota juttua.
Skeittausolympialaisissa on tavallaan puettu semmoiseen formaattiin, että ihminen, joka ei ole koskaan skeitannut tai nähnyt skeittausta, niin voi päästä siihen jollain tavalla käsiksi. Se voi ehkä ymmärtää, että miksi jonkun toisen skeittitemppu oli esimerkiksi vaikeampi kuin toinen. Se pääsee vähän käsiksi siihen maailmaan, että mitä skeittaus ylipäänsä on. Mutta sitten tavallaan sen jälkeen on niin vielä pitkä oppikirja tavallaan lukematta, jos oikeasti haluaa tutustua isommin skeittaukseen. Se on sellainen musta aukko, jos siihen lähtee. Se ei ottaisi takaisin tulemista. No kilpaskeittäminen on aika erikoinen juttu. Varsinkin tämän olympialaista tuo sen, että tästä pitää tehdä silleen, että suuri yleisö ymmärtää, että miten tässä annetaan pisteitä. No, jos verrataan vaikka keppiheittoon, niin sä heität keppiä ja se keppi lentää 80 metriä, niin se on helppo sanoa, että mitä tapahtuu. Skeittauksessa ei tavallaan niitä raameja ole, että sulle ei kukaan ei sano, että mitä sun pitää tehdä. Niin jollain tapaa pitää arvioida, että joku voittaa. Tavallaan se on melkeinpä vaan sitä, että pannaan nippuskeittareita yhteen paikkaan yhtenä tiettynä päivänä. Tossa skeitatkaa näitä laitteita, katsokaa miten te ratkaisette ongelmat tässä radalla ja me annetaan teille pisteitä. Tosi vaikea selittää, että miten se arvostellaan. Kyllähän skeittarit näkee, että toi on paha temppu, vaikkei se välttämättä näytä niin pahalta. Kyllä siinä on tietty tolkku on, että teet flippi plus temppu, niin se on enemmän kuin pelkästään flippi tai pelkästään tää temppu. Et kyllä siinä ihan logiikka on, mutta sitten kun sitten tulee vauhti, tyyli, vaaralliset tilanteet, niin sit se lähtee vähän silleen niin lapasista. Mutta samalla kuin aika monessa muussa lajissa, että siellä on 5 tuomaria, matalin ja korkein piste tippuu ja sitten siitä keskiarvo, mitä jää jäljelle. Kyllähän tässä nyt yritetään tuoda skeittaus johonkin ymmärrettävään muottiin. Rani täytyy vähän vielä hioa. Ei ole mitään suunniteltu vielä. Tämä koko olympiakarsinta on jaettu 2 kauteen. On toukokuu-syyskuu ja sitten syyskuu-seuraavan vuoden 2020 toukokuu. Sitten toukokuun lopussa katsotaan, että ketkä top 20 skeittaajaa pääsee sitten Tokio-olympialaisiin. Tästä tulee mielenkiintoista, että siellä ei voi olla top 20, voi olla 20 jenkkiskeittajaa esimerkiksi. Eli siinä on maakiintiöt. Jokaisesta maasta pääsee maks 3 skeittaajaa per laji. Ja lajejahan nyt oli striitti ja parkki. Ja sitten mennään striittimiehet, striittinaiset, parkkimiehet, parkkinaiset. Eli Suomesta olisi tosissaan mahdollisuus päästä 3 per laji, eli 12 skeittaajaa sinne. Niin sketsin ainakin on taas. Meillä oli idea silleen ihan alun alkaa, että ei ole semmoista, että minä tai joku skeittiliitto tai joku diktatoi, että ketä sinne tulee. Et ei oteta SM-skapujen 1., 2. ja 3. lähes sinne ja piste sille selvä. Aika moni maa tekee silleen. Musta se on vähän kuiva ja tylsä tapa viedä lajia eteenpäin. Et enemmänkin se, että pidetään mahdollisimman pitkältä avoimena, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että jengin pitää hakea tähän. Et jos sä et hae, niin sä et pääse mukaan. Ihan liikaa toi 3 minuuttia. Suomessahan ihmiset katsoo olympialaisia paljon ja se on veikkaan, että se tulee olla aika iso läpimurtojuttu skeittauksella. Jos sieltä tulee useita tunteja päivässä lajia ja katsojakunnat on isoja, niin se on lajillekin aika iso juttu. Isompi ehkä mitä nyt tässä osataan ajatellakaan. Kyllä mä ehkä itekin muistan, kun mä katsoin telkkarissa Heikki Sorsaa ja Irokeesiin, niin vaikka mulla oli aika lyhyet hiukset silloin, niin silti leikattiin Irokeesi seuraavaan päivään. Ja kyllä se Heikkikin varmaan oli meikän, kun laskujuttujen alkuajoilla, niin oli se varmaan aika isossa roolissa, että halusi olla kuin Heikki. Isoimpana hyötyjänä varmasti tästä koko hommasta, että skeittaus olympialaisissa on itse olympia-aate. Että ne saa tavoittaa ehkä sitä kansaa, mitkä ne on kadottanut tavallaan, että toi keppi ei heitetä enää niin paljon kuin ennen ja se ei ole ihan semmoinen koko kansan juttu, että skeittaus nyt on tässä tää väline, millä ne tavoittaa sit nykymaailmaa, pääsee käsiksi.
tämä on ihan huikea mahdollisuus lajille ja siihen. Ja mä uskon, että tässä niin kun, jos missään, niin niitä uusia harrastajia voidaan saada niin tämän tyyppisten asioiden kauttakin mukaan. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin skeittaus ja olympialaiset kyllä kuulostaa aika vieraalta yhtälöltä. Mutta sitten taas kun ajattelee niin, että jos jo saadaan lisää harrastajia skeittauksen pariin, niin silloinhan se on tosi hieno juttu. Ja kun nykyään puhutaan paljon, että lapset ei liiku riittävästi, niin jos mun takia alkaa yksikin lapsi skedeemään, jos mä pääsen olympialaisiin, niin kyllä se on tavoite täytetty jo. Chasing the Spot-projekti ja kilpailujen luonne on nyt tullut tutuksi. Seuraavassa jaksossa tutustutaan maajoukkueen skeittaihin.